puolustushenki ja tahto kaikin käytettävissä olevin keinon puolustaa tätä maata. Herra Jumala,
tämä silloin, kun oli jääkausi, niin oliko silloin autoja, tehtaita? Ja sekin tuli. Kaikki on silloin kokeilu, huomioon kai sitoutu. Kun lentää luotelen kirppareen, vasta laita kiertää kultaa. Heilu sikresti luokkaa tukenu, susisi. Heilu sikresti luokkaa tukenu, susisi. Sen sumun keskellä ja yritetään navigoida selvemmille vesille. Varmistaneet tämän lähteen oikeudelle? Sitähän me ei voida, kun se on monitoroitu uutinen. Eli se on julkaistu niin kuin muualla. Me emme edes väitä, että kyseessä olisi de facto tapaus. It's not a system of doctrines. It's just the tendency in human society that continually raises this question, seeks to discover structures of domination and to challenge them. Niin myötään kuin vastamäessä aikaan Kekkosen ja Halosen. Katalonias 36 tiemme erosi, mua johti vapaus, sua Stalinin. Sä uskot johtajiin, mä uskon ihmisiin, sulle Michelin, kokki mulle skvattivokki. Oi baby, etkö ymmärrä, anna kun mä vielä sylitän, mä
poltan Suomen lippua, kun sä olet linnan juhlissa. Sä soitat kytät, kun talo vallataan, tai johtajan naaman kakku paiskataan. Koska baby, mä olen anarkisti, sä vihantees myynyt demari. Vaadittiin yhdessä niitä 12 markkaa ja marssittiin Irakin sotaa vastaan. Mut kun piti tehtaat vallata, sä joit omistajien kanssa kahvia, maitokahvia. Jutta Urpilaista Hakaniemen torilla vappuna, pikku porvarillista työläislarppia. Ylioppilas lakki ja skupaja krapula. Tasko intoilet niistä armopaloista, joita putoo järjestelmän rattaista. Maailma muuttuu, kunhan pyöräillään ja muistetaan kaikki äänestää. Sä luotat ruusuun, apilaan ja ruiskukkaan, mutta usko pois, sun ääni menee hukkaan. Mäkin on tekopyhä, mut sä oot patriotti, eikä se oo mikään läppä, kun mä vaadin jatkuvaa tätumaa. Eikä enää koskaan kasvua, en ota kädestä sua, jos silloin pitää alistua. Baby, mä oon anarkisti, sä selkärangaton basuri. Vaadittiin yhdessä niitä 12 markkaa ja marssittiin Irakin sotaa vastaan. Mut kun piti tehtaat vallata, sä joit omistajien kanssa kahvia, maitokahvia. No sinne päin. Joo, eiköhän se ole siinä. Kuunnellaan nyt ensin. Ainakin yksi ihan selkeäkämmin ja sitten en ole ihan varma, että menikö.